ihan tylsää. En mä tätä koskaan opi. Tää on tosi vaikeeta. No sä opit. Mistä sitä tietää? Sulla tippuu tää, sun pitää tääkin laittaa kiinni eka. Sun pitää vetää se tosta läpi. Miten? No silleen, että sä kiristät sen tosta. Noin. Ja sit vedät sen läpi. Hyvä. Ei. En mä tätä mihinkään oikeesti tarvitse. Kyllä sä tarvitset sitä vielä jonain päivänä. Kyllä sitä jos... No niin, laita sen sieltä Joo. Hyvä, sä opit jo. Vihdoin Sit mä kiristät. opin. Hyvä. Kiitos. Hyvä Fara. Hyvä. Ootko kunnossa? Oot sä kunnossa? Hyvin se meni. Se meni tosi hyvin. Ensi kerran menee paremmin. Mennään nyt. Ei se haittaa, jos sä kerran tiputit. Hyvä. Tästä ei tule oikeasti yhtään mitään. Mä voisinkin laittaa meidän luokkaryhmään, että voisiko joku lukea mukaan. Ehkä se olisi helpompaa. Hyvä oikeasti, että pääsitte mukaan, kun tästä ei oikeasti tullut yhtään mitään. Joo, mulki oli vähän vaikeet, mutta hei, mä unohdin kirjat kotiin. No, me voidaan lainata. Niin, okei. No, mitä niinku erisnimillä ja yleisnimillä on? Mitä eroa? Sano sä edes iso yleisnimet. No, eristymet kirjoitetaan isolla kirjaimella. Joo, ja sitten yleisnimet taas pienellä. Joo, no, kysyt sä nyt vaikka? Okei. No, kirjoitetaanko Eurooppa isolla vai pienellä? Onko se eri vai yleisnimet? Isolla. Joo. Ei haluatko kysyä? Joo, kyllä mä voisin. Kirjoitetaanko sunnuntai isolla vai pienellä? Pienellä. Joo. Tästä selvitä. Niinpä. Mehän ollaan harjoiteltu tarpeeksi. Niinpä, mennäänkö leffaan? Joo, mennään vaan. Okei. Meidän luokalla on tosi kivoja ja hyviä tyyppejä. Meidän luokan yhteishenki on paras. Ja meidän luokka on edistynyt tosi paljon muiden ihmisten huomioon ottamisessa. Meidän luokka on paras. Näin meidän luokka tsemppaa!